Aamu alkaa puuralla. Kahvi ollut porisemassa jo 6:00, sillä lonkka ei antanut nukkua. Lehden takana ajatukset tutkivat kehoa, joka joskus oli nuori. Aamiaispöydässä toisella puolen istuu mies, jonka tukka on harmaa. Parransänki sopii ja vaatteet puettu metsätöitä varten. Vaimo kaivaa voipaperileivät ja pullollisen maitoa. Ne otetaan vastaan hymähtäen, jokainen inahdus rakkautta täynnä. Kotona on aikaa tehdä vaikka mitä. Välillä sormet avaavat laatikon, jossa valokuvat ovat. Niissä on pieniä lapsia, pojalla keltaista ja ruskeaa, sen ajan muotia. Nyt lapset ovat maailmalla, kännykkä laulaa hiljaa ja lapsen lapsi lähettää suukkoja. Onneksi on puhelimet, sillä pienelläkin ruskea silmällä, kun vaan pysyisivät pieninä, etten minäkään vanhenisi.